Welcome, people of the earth. It's summertime, and it's Overwatch time. And we have a new setup. And we have Harlitz here. Yep. Or Pantsu, ceasar. FaceTime. Kyllä. Of course, of course, Pilumis. Whichever you prefer. Saadaanko ranee, Petteri? Jaa, katsotaan, voitais katsoa tota laittaa. Katsotaan, laitan tosta WhatsAppin kautta. What's up? Tai autaako murrosu? Niin. Laitan... Töhöi. Ove just nu. Just nu. No niin. Pizzia tuosta puhelimella. Mutta pizzalaatikosta myyntipöytään. Ja tämmönen systeemi tällä näköjään. Joo. Mä vähän muuntelin sitä. Eikö kätevä? No joo. Mitä tätä tapahtuu? Tätä pitää kyllä ehdottomasti pienentää. Ei näin. Tommikin laittoi viestiä, mutta se on toinen juttu. No, but anyways. Let's invite Janis to the party. Acceptia tosta. Niin, vetän näitä päivittäisiä challengeja. Vetän heti random hero. Tai... mystery hero. Pitää katsoa, miten pahasti mä kuseen tänne. No, ei siinä vaan. Tiimi kuitenkin kusee muutenkin. He said, I don't need sex because my team fucks me all the time. Hehehe. Käsin kolme tota... Hetkone. Vähän pienemmälle ääni. Tässä on ihan sama minkä hahmon valitse. Sä valitte randomilla. Voisin kyllä pistää vähän isommalle ääniä. Henkilökohtaisia ääniä. Ja vähän grafiikkaakin tän stringa oli vähän vaativampaa. Master volume ja in-game voice volume. Music. Pienellä sound efekti. Toi. Tompa. Mitäs tämä toimi? Okei, okay, kuulostetaan. Joo, kannattaa tehdä muuten paindauksia niille näille voice chatille ja tämmösille. Ja emoteille. Jossain välissä sitten. Mitäs se vasta? Nyt kännykkä on kaukana. Kännykkä on pöydällä. Niin kännykkä on just se käden ulottumattomassa. Tuolla ne hyppi. Siellä ne hyppi. Missä ne on?
Mitään. Sillä on Hannulla. No niin, mitähän sitten tulee? Katohan Widowmaker. Tappakaa se sombra. Aksin sen. Joo, ei näillä osaa pelata. What that? No niin, nyt mä oon Hansa. Ota Hansa, näköjään. Voi... Voi voi. Robotti tulee takana. Robotti ruttuu. Joo. Ja, Reaperi. No niin, kuolihan se sombra. Saatana meijan tuolla. Ahaa. Doomfist. Montako meitä niillä tuolla? Niillä on 2. Joo, mä katsoinkin. Se on aika riittää. Jep, muureja tulee. Ahaa. Sinne kun oli 2, mei molemmat meit meni siinä. Yes. Yes. Synkronasti, jes. Hänni nervo. Ah, siitä joskin turre. Ei turre. Turre. Ei turre. Missä nyt? Katsotaan saa jonkun tapettua. Sieltä tulee. Meidän tappu. Osittain meillä. Nyt meidän tappu. Tuolta. I see you. Smell you. Sinne. Siinä. No niin, me pitään payloadin päälle. Ei pysty. Mä käyn hakkeen ton Hanson tuolta ylhäältä. Hanso pampuu. Oh. Ei sitten. Ei käydä ja, hakemassa eikös Hanson. Eikös tämä toimi? Ei käydä hakemassa. 3%, jos on ultimate. Beach mode. Kato, pakko yksi meres. Katoa sitä.
No. Pakollinen ranta-episodi. Mm. Katsotaan, osaanko mä käyttää tätä sitten. Yes. Mm. Oh, ho, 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 ho. Feel something. Let's keep this moving. Killing time. Apua, miten tämä toimii? Niin, vienpä se siihen pointille. Katsotaan miten tämä tonni. Need healing! Need healing! Et saa. Haluaa hiila. Need healing. Et saa. No, mä käyn hakken peisistä. Oliko täällä jotain... Tässä on vaan HP:llä meidän täällä. Jii. Toivottavasti ne katoo noita mun kilkämään, niin niissä on pelkoisesti osumisen varaa. Joo. Melsi. Niin tätä mä osaan jonkin verran käyttääkin. Täysin. Sitten tiipa ja mun selän takkaa tuli... Diivaaja tulle. Oh, meillä on kaksi diivaa, jumalata. Ja minä olen Devil. Oni-chan. Oni tulee. Sitten menin doofisti. Oh, mikä hampi kun nyt tappoo mua? Hehe. Yes. Ei. Achievement. Näin se hoidetaan. Ja minä olen tuolla Devil. Yes! Play yes. The game! Siellä se riehu. Vittu. Vittu, se on mihinkä toi? Ei tos mihinkään. Se on mihinkään. Jei, se sai yhden. Jei. Jei, wow. Niin kuin se, älkää kyseenalaista, kun tulet tätä. Ei. Lootbox. Nodii. Skinejä, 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 skinnereitä. Vittu, täällä on kuuma. meillä on kyllä hyvin niinku tasapainottiset tiimit. Meillä on niinku kaksi hopeaa meidän tiimissä. Auheita riehunta. Onks teillä mitä?
Justice. Ääniä vaan. Ääniä. Joku hetkinen. Kannattiin näitä kontrolleja. Ei oo hetkinen, pääsenkö mä takaisin jostakin sinne? Nyt sä oot mukaan täällä. Hetkonen, mistä mä pääsen sinne? Sä oot mun partissa mukana vai voi laittaa meidät tänne? Etsin 4K. Kattiin kontrolleista kattoo tota. Mulla on F1:stä F4:een niinku noi sprayt, paitsi tää PS-spray, joka on teessä. Sitten F5:stä F8 on noi voice lineit ja F9:stä F12 on sitten noi emotet. Mä tarvii F1:stä siihen, että mä katon mitä nää tekee. Joo, F1 kannattaa jättää siihen. Silloin riittää näppäimet, eli F2:stä F4:een. Niin, 3 tagia ja sitten T on se päätägi, mitä käyttää eniten. No me pitää katsoa jossain. Onko sama homma? Joo, ihan sama minkä on. Aivan sama minkä otti. Joo, nää on yleensä kaikkein parhaimpia just tämmösen, kun ei muista mitä tekee. Koska se on ihan täysin sattumasta kiinni, voittaako vai eikä. Ja muuta tänne ne ei vaikuta mihinkään, niin se on ihan sama. Hyvä opetella. Route 66. Route 69. Children behave. Remember your training and we'll get you just back. Hello. Hello. Children behave. Behave. Miten tää toimii? Pidät sitä ilmassa. Ammut raketteja. Ja ammut raketteja ja sä voit vahingoittaa itseäsi, joten kannattaa olla varovainen. Pysy ilmassa. Ja aika lailla pysyt ilmassa, muuten sut tapetaan aika nopeasti. Yritettä. Tai liikkeessä. Jep, hyvä tuo. Toi, miten diva ei oikein huomannut, että meidän takana on. Nyt se vee kuin Hanzo-apunnista. Nyt se huomasi, että meidän takana on Genji. Au. Se lähti toi main wall tosta. Mä katsoin sinne, että joo, siellä on sniper. Katsotaan. No niin, nyt kuolee ainakin. Siellä on huudetti. Siihen jääty näin. Joo.
ding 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 ding. Niillä on kyllä snipereita siellä. Jep. Niillä on nyt kolme. Pantsu ei tuu tänne. Ei tule. Siellä ne lentelee. Hey, nope. Nyt ne liikku. Joo, ne sai Bastian jotta. Okay. Meillä on siellä me yrittää se viivi. Tuntuu se kuolee vaan. Jep, niin se kuolee. Pippi. Tulee sellaista. Vähän lentelijöitä. Jep. Ei tiedä hyvä. Antaan kahdella raketilla mua hyvä niin sinne. Niillä on torretti siinä niin koko. Toinen käyttää ultimata, niin heti toinen käyttää ultimaten perään. Äkkiä pysäytti. Tämä niin sai lisää aikaa. Kas basti. Kohta kuolee basti. Bastia. Et muuten varmaan. Ei. Missä vitussa se... Toi mäkkäri seuras mua koko ajan. Oota mättö. Mättö kestit. Jaha, mä oon näköjään takasin. Mä... Soldier. No. Yes. Get up to the left. Yeah.
sitten Mersu meni siihen. Ja toi tonne on päässä. Oltais kyseinen, jos on päässä. Ui perku. Pääsit minä auttaa sitä. Mistä ne tulee? No, nyt hän kostuttaa sen tykkään. Sieltähän ne tulee. Silver medal. Silver. Parkku, olisiko 37%? On se niin aika. Räiski vaan ympyrää niinku raketti. Kyllä. Eiköhän sillä osu. Joo. Mä tykkään ideasta. Kaikki vaan mersi. I need healing. Dear mercy. Toikkuus. Korjaus, siellä on piste. No, nyt tulee vähän enemmän. Viilättä. Ei pahdittää. Mä kun jatskiin. Yay.
Mä saan vihdoinkin se Mäkkärille sen Amerikkaskin, niin... Mhm. Oi, mä osuin johonkin. Cool. Hansan. Kuka se oli? Se oli se toinen. Naapuritiimin Lucio terkkäs. Näköjään. Näkee mukaan vastettu. Ei saa. Meni jo. Vitun hankaa. Jos jälkäsin nää detkamiin sun. Nuolet. Tuli yksi niistä harha.
8 elimination ja mä olin kullalla. 8 elimination. Mielenkiintoista. Ei vissiin kovin paljon saanut mainitin, mutta... Siellä! Jumalauta! Siinä se oli! Kyllä. Mä lensin sen verran kaupassa sitä reunassa, että mä pääs wallraidaamaan ylös. Merisi. Eppinen merisi. Again. Again. Puolessa välissä. Nyt pitää saada hetkonen. Mä silti uskallan vetää tätä komppia vielä. Taso ihan on liian korki. Komppia ihan viiden vetä. Sillä on sen verran iso taso, siellä tulis vastaan, että ei... Tulee turpa. Lievästi sanottuna. Ottaa kato Amerikan lippuun, niin se ei vastaa sen poikittain versuksiin. Voi voi. Ja huomaa, se on poikittain. Kato, Hanzo! Oh, trash! Trash! Se olisi seuraavasta osumasta. Lähdette pahoinpitelellä. Innet. Oi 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 oi. Nyt feistata. Ultimateen. Miten aloittaa? Voidaan puosikon. Sinne. Se tulee, että se pysyy pyhyn alla paikallaan.
välttää osua. Hei, mitä se tekee? Ei perhana, ei laittaa teleporttia sinne. Sitten pitää tuhoamassa. Pistausta. Kyllä. Isolla. Myrkö. Nyt mä en halua kuolla muuta. kolme HP täällä jäljellä. Pystyttiin toisemme. Tää on väärää kohta. Mistä ne tulee? Ei niin tule enää mistä, ne tulee niiden peisistä, ne tulee niiden teleen. Elu. Perise, tuolla! Pois sieltä! Ainoonia.
Tappasin kolme tyyppiä tänne. Ah, tuolla sisällä on joku. Tää on vähän siellä ympäriin. Niin saa päästä tonne. Kymmenen sekunti. Mikä on bastion se? No siitä on hankala päästä. Hiihtele sinne. Mitenkäs tämä toimi? Genji oikein jäi tähän. Se yritti deflektaa sen sarjan. Säde. Ähkinä särkiä. Useampaa otteeseen. Saisi pietty tuossa paikassa, jos olisi saanut pystyä pitäisi. Siihen kohtaan, niin kuin tossakin kohtaa. Ihan viime hetkellä niin sain sen siitä pois. Kaukana sinä edelleen ensimmäisessä. All I need. Good one punch man. Mm-hmm.
tuuli, että se vetää ikkunan kiinni. Mitäs se vaan... Riku kysyi, että huomenna ehtiikö? Jaa. Myöskin. Sillä onnistus paremmin. Ja Hanna kysyi, että miten Chipkan? Kun tuossa oli siitä keskustelua äsken yhdessä toisessa ryhmässä, että... Pitäisikö mennä sinne töihin? Mä sen freeloideriksi. Does this look... Sieltä tulee Bastion. Does this look like a face of mercy? Does this look like a face of mercy? Mutta mitä tässä nyt tapahtuu? Venätään, että päästään seuraavaan peliin. Dancing Stray. No niin, aihän valle. Tää on myöskin vielä uusia kenttiä. Ja se et oo ehtinyt näkee. Jaha. Neljä videomekkiä, kaksi junkrattia. Eikö se ole just hyvä? On. Joo, just hyvä. Yks tankki. Boss. What? Oh no. Yep. Hieno skini. On tää ihan älyttömän cool skini. Looks like it's a murder. Jos tutkaitti on tuolla päin. Tuossa näkyy tutkaitti. Eli aihevalta joskin täällä. Jaa. Tutkaitti sitten johonkin päin. Ei näe kompanssia, niin ei näe mihin suuntaan. No se, perus. Thank you.
kotittaa. Hei. Sieltähän tulee muutama. Tällä niillä ei ole enää paljon väkeä elossa. Tapaitaan sen. Peiloudun päälle vaan se. Nyt kun vielä tietäis mistä ne tullut. Se on tullut suoraan edestä, ne on varmaan tuolla vähän ylempänä. Siinä on semmonen kiva. Eikä ehtinyt. Pankki ei kestä. Ei tehty pahvista. Sinisen valtiotankki. Wii.
Ketä osuu johonkin? Osuuskin. Siellä tulee. Ammussa sieltä ylhäällä. Uffisti. Kuva. 67. 68. Ei saanut riehua. Yeah. Jee. Se oli aika ylivoimasta. Jostain syystä. Sinne meni. Sinne meni. Jaha, linnastelin parempi pistari. Merci. Eppistä, eppistä. Ei. Meleki. Seuraavan jälkeen nousee taso. Mulla menee vielä kaksi. I want lootbox. Sä haluat lootbox. Kiitos on pika lootboxi tosta. Toivottavasti tästä saadaan, niin tää on tää eventti game. Lusiopalloa. Lusiopalloa. Kyllä. How do you play? Kiihytetään eellä. Vasemman puolimmaisella lyydään ja oikean puolimmaisella käydetään. Superhaun. Se kannattaa käyttää näitä hyppyreitä. Onko? Niin, mistä pääsee paljon nopeampaa eteen. No! Joi. Se meni tänne toiselle puolelle ja sitten se tuli sieltä äkkiä takaisin. Näin kävi. Aatana. Noin. Meillä on kettään maali. Reorganisoit. Okei, mä oon maalis. Sinne meni.
Joo, ehkä mun varmaan kannattaa pysyä maaliin. Ehkä. Tai silloin meillä on yksi puoli hyökkää. Joka on pykätä sitä oikeaa tässä, hei. Sillä saa paljon kauan. Oikeata. Niin. Se kukaan tekee sen systeemi. Healing. Toinen no. Tulee olemaan enää, miksi se lähtee? Mä niinku painoin sitä sitä niinku puu. Tollainen ei pallo ei vaan lähde mihin. Joten niin. 3-0. Ei hyvä. Aika on meidän. Jos voittaa, niin saa ilmaisen lootboxin. Missä menee? Ei. Yksi sai tässä saa tehdä jotain. Sinne maaliin. Et saa. Se oli niin helppo. Missä pallo? Pallo pois. Sinne ei oo. Juu, se menee! Juu! Yes, 4-1. Meillä on vielä mahdollisuus, jos me kaikki saadaan kahden sekunnin sisällä kaikki pallon, niin me voidaan. Kahden sekunnin. Meillä on sekin on hyvä mahdollisuus. Me pystytään nyt tämän aloituksesta pystyy suoraan vetämään maaliin, jos me oikein tehdään. Sinne niin! Ihan korkki vielä mulla. Mä! Ylillä maali vahvio taaskaan. Nyt mä oon maali vihdoinkin! Hyötyä siitä. Millään ei oo mitään väliä. Retris. Ja uudelleen. Ja uudestaan. Uudestaan. Tämä nyt sulit se ilmanen lootboxi tästä ilmaa lauta. Samalla se lasketaan tohon. Kun tästä pystyy saamaan 9 voittoa tästä
arcadessa, niin saa 3 lootboxia. Mm-hmm. Sitten vielä, kun voittaa tässä Lucio Ballissa tämän yhden, niin sitten saa vielä yhden lisää. Ja sen voitto lasketaan siihen 9 voittoon. Montakohan voittaminen tällä hetkellä? Sulla tällä hetkellä on siellä. Katsotaan sitä arcadesta. Mistä? Annepä sinne play game, sitten arcade. Ja sitten arcade. Ja siellä pitäisi olla ylhäällä lukea weekly rewards. 2-9. Joo, eli seuraavasta saat yhden lootbox. Vielä sen jälkeen tässä 6. Tässä on ne 2 loput ja sitten vielä... Mä taas tuon ikkunan kiinni. Miks tässä on näin lyhyt johto? Miks jääpä nyt puntiin taakse piilo? Johdon rakenne on muuttunut. Nyt siellä kyllä löy pelejä. No niin, löytähän se. Found. Jaha, mä oon maalis. Mä oon pallo, lähempänä pallo. Sit. No, missä se on? Missä se on? Tuossa. Pois täältä. Sam. Nyt vaan pidetään tää. Nyt on pallon perään, mä menen maaliin. No sehän meni jo. Ei mua tarvittukaan. Katsotaan ne. Noin sitten, noin siitä. Vielä 3 minuuttia aikaa. Pitäis pitää. Hyppä pallon perään, menen mokeeksi. Minun! Nyt saa hinnan vauhilla sen pohjoin. Sen on hoitava. Ei. Pallottelu. Kyllä, vähän välillä menee tommoset maalivahtien pallottelut. Parhaimmillaan 10 peräkkäistä syöttää maalivahtien välillä. Mitä toi? Toi yksi oikein teki. Katsoppa mitä se tekee. Tää teki oman maaliin suun. Niin kuin pallo pitää saada maaliin, mutta tuo oli väärä. Meille se oli ihan oikein. Mä tuun sinne. Ha, sen ultimate menee hukka. Noin. No mäkin tein yhden. Clean goal. Tosin. Muista sun, että ne enää yritä. Ne enää yritä. Ei vitsi. Ne on sellainen, jaa.
hyväksyä voi. Oma maali. Kerropa ne tota. Joo. Suoraan omaan maaliin. Se oli niin kova nörrytys niille. Ei. No, nyt mä oon takas normaalisti maalissa. Luonnollisesti maalissa. Menikö menee? Iha! Kyllä se menee sinne. Teitä työsiten sinne. Sinne se menee. Taas luonnollisesti maalissa. Varsinkin mä käyttäen tätä ultimatea ollenkaan. 7. Somebody won't get his tits. Toi hyvä toi kommentti tällä yhdellä. Jep. Somebody was... Kato, niin, nyt. Nyt aktivoin sen ultimatea. Oh yes! Se oli siinä. Se meni. Tuleeko yli 10? Tuleeko yli 10? Se kiipas sen kautta. Jep. No se oli tasan tarkkaan minun maali. No ei, nyt mä oon täältä. Yes. Tuliko ennätys? Mulla oli ennätys 11 maalia. Yes. Se oli reilulla pelillä. Se oli ihan, viimeisen asti reilulla pelillä. Vähän likaista peli. Niin tää on vähän niinku semmoista... Perttää perseillä. Kyllä. Tää on nolla pelinä. Mene maali. Pysy sää siellä. No, pysy sää siellä. Mulla pitää nolla pelinä täällä. Mistä ne ampuu? Se on sen 10-0, niin sitten on 10-0. Jei! Rivarteer nyt! Victory! Oh yeah! Jei. No nyt sä saat sen lootbox. Siinä on. Minulla oli paljon parempi. Tää ei ole edes kliinin. Ei ole kliinin maali. Tuli se oli sen oma tekemä. Mä saan 4. Jei, level 4. Level 13. Ja niin, nyt saat lootboxen. Katotaan. Sun pitäis saa varmaan, jos saaks levelinkin vielä. Mm-hmm. Se tarkoittais, että saat 3 lootboxia. Menikö laskut oikein? 2. Jotain hämärä. Ei näitä saa mitään. Ei vielä. Sulla on niin tietenkin, no onko sekä duplikaatteja enää tuu, niin se on hyvä asia. Se on aika lailla silleen, että se on niinku, lasketaan ensin kaikki mahdolliset niinku dropit, mitä pystyy saamaan. Sitten niinku, otetaan siitä niinku todennäköisyys. Sitten joka ikiselle loot gradeille pitää sitten laskea vielä niinku, painotettu se todennäköisyys. Mikäli ei onkaan saa painotettu tuolla keskiä. Se on niinku varmaan legendarilla. Mitään ei saa. Kuitenkin niinku, ne on lisännyt myöskin sitä, että näitä eventtiluutteja saa enemmän. Se on niinku
edellisissä eventeissä, mitä en saanut juuri yhtään. Tääkin on nyt randomia. Anso. Trash. You're trash together. Oh yeah. You're all trash now. Mulla on kato toi doge tossa pää... hattuna. Doge-hattu. Doge. Doge. Doofist. Musta mies. Musta. Että mustat miehet tappele. Nyt kaukana musta mies. Että mustat miehet tappele. Areenalla. Kyllä. 6-6 kuolemaa asti. Valkoiset miehet kattelee, miten niin sillä pärii. Vähän niinku Django. Kaksi diivaa. Oh yeah. Jos ne osaa käyttää, niin tästä voi tulla ihan kiva. Mulla on tässä vaiheessa ollut 4 diivaa tiimissä. Se on aika epätodennäköistä. Aika epätodennäköistä. Kyllä. Niin, nyt rokataan. Jäi. Laala tässä siihen. Sinne menee vähän aikaa. Se hajoaa, se kuuluu. Juu, sinne se lensi ja sieltä se pitää. Tässäkin on sommi. Kuulen haksausta. Siinä se menee. Haksu in Spanish. Kohta on hainuun muuta. Ei kun mulla on jo hainuun. Kohta mä siis laitan hainuun. Tai en vielä. Tätä väkeä. Varmaan mulla tussa. Kohta on paki haima. Oli aika haima. No joo, siinä oli vähän ristetulta. Noin, päästin seuraavalle etäpeliin. Mä tulin täältä toisesta päästä kenttää juoksemaan. Anso! Mä tappaan tuon videomakerin tuolta. Noin,
se kuoli sinne. Sei. Ja niin on toinenkin. Yes. Kyllä, kyllä, Hanzo. Näköjään Hanzokin vähän. Kyllä mä menin edes sinne ennen kuin me voitetaan jo. Jop, ei. Ei voi mitään. I can do. Mä oon tuolla meinä, mä oon tuolla. Täällä on silleen, sain olla... On taas tuo. Kyllä. Sain olla sekunnin. Tavattiin toki sä äskenkin. Sain olla sekunnin meinä. Mä huittelin sille. Kumpikaan ei pääs. Mä niitä tuli points. Ei kuulu kertaakaan. Hetkänä. Niin se kuoli. Niin se kuoli. Se ei kuulu kirjoittakaan soldierille, enkä vieläkään saanut tasoa. Et saa. 389 XP. Fuck you. Ja toisin. Nyt Oskelmin mukaan 5. Sitten voi mennä quick playt. Tiistaina alkaa nollaantua toi weekly mittari. Joo. Sitten pääsee taas weekly challengea vetämään. Saa taas ilmaisen lootboxin. Lootbox. Lootbox. Haluatko tässä muuten tän eventin takia ottaa tota Capture the Flagin modia. Modi. Toistaiseksi. Se on mennyt kato sen tilalle päälle. Sitten kun täällä on eventti loppu, niin sitten tulee Capture the Flag. Capture the Flag. Capture the Flag. Siinä ei suskelalta. Capture the flag eli Capture the flag eli Finding BL. Saksaa niitä sitten niitä medikki systeemejä. Esimerkiksi tuossa talossa tuolla tuossa yhdessä talossa on. Siellä on iso boksi. Jota ne varmaan tulee käyttää. Siinä pääsit käyttämään. Jos kun se päästään aina yksi oman käyttöön. Se on vielä. Ykkönen, eikä meillä on myyr. Joo. Oh, ei oo enää myyrä. Tai oikeastaan sika. Ai, mä vähän lennin. Sillä on turri. Jep. Thank you.
ei, meillä on bastioni meidän. Täällä. Yritti tulla niska. Niin tappu. Hello. Väkeä lähtee vihollisilta. Lol. Raki kuittaa. Kattaa sitä vähän hiiltä. Jaha. Sitten tulee ylhäältä. Winston tulos. Jaha, täältä tulle. Hue hue. Ei hyvä. Time on fire. Aina ei vaan tules. Tyypillistä. Älä ole tules. Jaa, ei, pusin takaa. Mä vaistun tuolla. Ja no niin. No niin. Taas. No niin. Sitten mennään täältä näin. Sitten voi luulla, että se pääsee karkuun. Sitten tapetaan toista. No. Ei voi mitään se Hansa. Epic. Epic. No niin, no niin, no niin, vielä yksi, vielä yksi. Vaikka vihollinen. Ei, et saa. Ei sit, ei sit. En ois tarvinnut. Promo. Lootbox. No niin, katsotaan, mitä tulee. Tuleeko? Tuleeko grillimeisteri? Ei tuu. Mä sain anan. Oh, beachball, ton mä haluan. Sait pitsi. Sait beachballin ton emoten. Mai, mahtavaa, toi oli hyvä. Toi hyvä emote. Hello. Hello.
Anna. Klinkataan muuten häräkeskustelu on tää striimi. Niin jota häräkeskustelu on striimi. Niin sekin pitäisi tehdä. Ja kukaan ei jaksa. Seuraavalla kerralla kun sä kuolet niin... Katotaan ne. Kyllä sä kuolet todennäköisin. No aika lailla joo. Usko on korkealla. Ei. Vielä ei lossu. Nyt lusin jo vittuun täällä. Hiiliä. Vai hi. Vai hello. Hello. Aha, tuolla on bastion. Tuppa takaisin siihen, niin mä oon valmiina. No niin. Ehehe. Niin kuin näin. Hehehe. Mulla on täällä riahu. Mitä vaan tulee? Mitä vaan riahu täällä? Päriä. Mulla on mua erikoisella. Liehuu siellä. Siihen paikkaan. Why me every time? Because. Tää ei kuulu kertaa koko rundin aikana. Voi. Pallo. Mitä? Niin pallo, lyöt sen sinne koriin. Sillä on symmetrialla pystyy vetämään sinne koriin. Siitä saa... Tää on semmonen jännä. Piip. Laitsi johonkin hyvään kohtaan sen turvin. Katsotaan tänne. Johonkin... Tälle puolelle, johonkin... Tähän. Paljon.
Noni, nyt tuli sekin kuolema sitten. Sivulta tuli. No, huomaa kattoo sivulla. On kaksi torbiönia. Tripla killi. Kato, täällä on takana yksi. Sinä et lähde mihinkään siitä. Hello. Kato, täällä on creeperi. Noniin, lähti kaksi turrettia. Ui, double kill. Oh yeah. Oh wow. No niin, yrittäkääpä tosta päästä läpi. Oi. Nyt menee sen, jäi. Nyt menee lujaa. Tää ampuu tuolta nytten beissistä meitä. Kun ei pääse yhtään lähemmäksi. Creeperi. Eiku hetkinen. Se oli se McQueen mikäli. Älytin sitä. Tulee. Siellä on kaksi. Joo. Yes. Remarteörnit. Yes. Tällä, nyt meni vielä paremmin, 28 kahteen. Yes. Ding ding ding. No niin, nyt lähtee. Hyppivä pankki. Kyllä. Ja sitten mä tapoin vielä sen jälkeenkin sen tyypin siitä. Vivasistajan tiimi lähti tää kokonaan mäkeen tosta. Yes. Niin okei, tykän. Niin vissiin ihan tykänneet. I wonder. Mä voin tarkoittaa sitä, että kolme kappaletta vielä pitää saa voitteen. Sitten on build challenge. En saa kattoa lootboxia. Ne odottaa siellä. Kato. Mä oon vihreä Power Ranger. Näköjään. Kakuko. Need healing. Kaikki hajalle. I need healing. Et saa. I need healing. Et saa. Tule. I need healing. Se meni hyvin. Hyvä tapa. I need healing. Törkeä ja tyyppi. Mä en edes ollut ampumassa sitä. Now entering
Ei minkäänlaisia käytöstapoja. Ei tietenkään. Trash. Lucia vai? Puoliksi Lucia tai puoliksi Hansaa. Kato. Kato. Puoliksi. Puolet ja puolet. Kaikille oma personal healer. Jei, mei. Jei, mei. Missä sä oot? Anna siitä tick ass. Et sä... Gimme yes! No! Gimme! Get some eyes! Pakko! Pakko! Tick ass! Gimme a... Et sä... Niin, sitten minä slaavikyykky. Ei oo. Onko Western Spy? Mitä? Meillä on kolme meitä! Hyvin menee. We need to build a wall. We need to build a wall. Ui perke. Justiinsa! Ne löi sitten Tom... Kiva. Siellä tullaan niinku... No onneksi meillä on Winston, nyt se pystyy poistamaan ne siitä. Otapa, miten se hoituu? Et vaan, osoitat vaan niitä sillä Teslaassa. Vai siis siinä ei taida olla enää. Vittu. Tuut vaan tän. Kato, häkseri. Oho, täällä on. Siinä sun takana. Näköjään. Ikävästi sillä piilos. Voi hemmetti, ne sai jo shield generaattori. Ne. Vielä ne lentelee. Ei saa. Scuba diveri. Scuba diveri. Tuossa on perillaan toi scuba diver skini. Nyt lähtee kenki. Kenki. Need healing. Pano vittu se. Ai. Niin silleen, täällä ei paljon hyödyllistä, kun ainoastaan kahdella on semmoset, mitkä pystyy deflektaamaan. Vihollisen. Näin. Tossakin näköjään se... Nyt. Tossakin näköjään se edessä kolme tommosta. Mä osuin johonkin. Mä oon ton! Irti musta! Se ämmei.
Yes. Niin äkkiä se kaikki vaan. Tiima tulos. Se melkein kuoli. Eipä teleportteri. Etsa. Yes. Nyt estää. Että mikä mua työntää? On sekin tämmönen takkaa tulee peiloon. Tulee semmonen pieni niin koko ajan tulee joku... Pieni nyyppä. Niin koko ajan kun joku yrittää... Hei! Why? Because. Miksi diiva? Miksi diiva? Koska? Ei, me en halua. Diiva ei saa kuolla. Diiva ne voi tehdä. Niin, nyt väki alkaa. Vielä. Ei, perhän, ei tänne. Mäki ei oo hyppää siis vaikka niskaan. Kaikki tulee niskaan. Reiserillä on Britannian lippu tos. Kyllä. Väheeskin. Viihän tää peilä oli tästä. Tuolta tulee. Kiva tietää. Oh yeah! Nyt jotain kivaa, kiitos. Payload pitää viiä. Fuck, mä olin yksin täällä. Doom-fiste tulos. Okei, se oli hyvä. Näh. Meillä on kaksi viivaa siellä. Ne on markkinat. Oi. Ei vittu. Toivottavasti tota ei laskettu. Mä haluan pitää play of the game itellä. Et saa. Näköjään. Tämä oli törkeä, tää oli aivan saatana törkeä. Mm.
Wigwaga. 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 Oho, mä sain 4 kultamitalia. Ei paha, ei paha. No niin, nyt ehtii lootboxi. Toivottavasti avat. Mitäs täällä on? No niin, nyt joku hyvä skini sieltä. Ei tuu. Fuck. Se on prime mode. Se on prime mode, voi olla ihan hyvä, mikä ei voi. Näyttää sormea. Näyttää sormea. Keskisormilla tai jotain semmoista. Vie mitään hyvää varmaan. Ahaa, hold on. Niinkö? Ei kukkanen. Mitä? Oliko se hold on? Ah, joku semmonen. Etusormella. Ei keskisormilla. Ei keskisormilla. Ei ihan keskisormilla. Älä mieti sitä keskisormilla. Joo, silleen niinkö. I'm not listening. Mitenkäs pitkään jaksetaan pelata vielä? Very long, mucho long. 3 aamuyöstä. Tietenkin jos huomenna pelaa Eraneen kanssa. Joulupukki tulee. Meri Molten Core. Siellä on toisella puolellakin tommonen. You made your choice. Where is everything? Ne kohta tulee siellä. Tervetuloa, toivotan niille. Katsotaan, ettei turre. Rudolph the Rain Red Nose. Satana kenki. Kenki tulee. Ei, mä oisin saanut ultimaten. Et saa. Screw you. Screw thee. Screw everything. Nyt tulee Dr. Frankenstein. Hodii. Route 69. Mhm. Kultane. Oi. Se on pitänyt 500 joka kaksi kertaa. Mhm. Kolmatta vetää. Sinä homma on ollut. Kenki. Pantsu. And his brother, Genji. I have no brother. Mada. You know where this fist is going. Up in the ass of Timo. Uitelee menemään. Tossa on tota
Tossa on koodi, miten tätä käytetään. Tuonne kun opettelet, niin hyvin menee. Jotain ihmeellistä. Matupas. Ja kato, ensin punchataan, sitten veitään, kato ylös ja sitten veitään, kato ala. Ja toistetaan sitten samalla lailla. Ja silloin saa mahdollisimman paljon tehoa. Ja tää on ehdottomasti parempi game. Sinne meni. Ei! Olis mennyt aikaisempi päästä irti siellä. Et saa. Se osu raketilla mua. Ilmasta. Eli menee. Mä olin ilmassa, niin se osu. Osu väärä. Se on siihen kauemmaisen eikä siihen lähimmäiseen. Niin se oli kaksi junkrattia peräkkäin. Niin osu se just siihen kauemmaiseen, joka ei keskittynyt muuhun. Mä olisin osunut siihen ensimmäiseen, niin mä olisin selvinnyt. Hieno homma. Terveisiä som. Siellä on sniperi. Tällä ei oikein sniperi. Hyvin vähän. Joku tappaa sen nyt. Joko se on sitten näköjään tapaa meidän sniper. Jaha, sieltä tulee takka. Diva tulee takkaan. Toinen diva tulee takkaan. Ylhäällä oli sniperi. Taas täällä on tämä ekstra ybervittomainen pari. Jep. Kenestäkään ei mulla vastusta. Mä oon mätkin näitä tyyppejä. Hehehe.
divat huutelee sille. Noni, mietinkin, että missä se oli se sniperi. Siellähän se. Kävelevät minua ansoi. Ui, mä osuin johonkin. Ei jätä niitä mun turvaa. Hyvä. Mitä? On vaan mainitsi pistin tyhmästi tein. Erittäin tyhmästi. Sanotaanko näin? Tuli se tosikkia omaa. Siellä on kaksi divaa. Mä lähdin sen tänne kakkoskerrokseen. Mielenkiintoista. Päähän vaan. Dyrpaa, päämies. Dyrpaa vaan tiiro. Se on vihollinen. Se on oma nyt pistää sitä. Mäkkii. Toinen. Siellä paukku. Jumalauta, se diva tuli tänne. Mihin se on sulle? Yes. Antakaa mulle jotain kivaa. On siis on ultimate taas. Mä vaan kattais kattoo tuolla ultimate mittariakin välillä. Tietenkin. Jumalauta! Sieltä se hainuuna. Hainuuna. Tuli taktikoiden osuma. Mä oon muuten seinän kautta. Haa. Nuolle. Jaha, täällä... täällä tuli niinku doomfisti. Ei jumalauta, sekin teki. Joo. Levelee vaan. Mitä? Toi vaan levelee toi. Hetkone. Mä en vaihtanut ollenkaan. Mä oon edelleenkin Hanzo. Hanzo.
Hän joo. Mitä ei me ulinaa sitä kuuluu? Siellä on taas noita noin vaihtareita tai jotakin. Vastaan. Suomalaiset ei ulise. Suomalaiset on nätistä. Yes. Äkkiä joku sinne. Pitämään sitä. Standard. Vaan kaikki löys sinä sinne. Ei pysty. Pakko pystyä. Lössinä on koko. Ole. Ei. Se oli minä! Näköjään. Se oli tossa vaiheessa, kun mä huomasin, että ei vittu, siellä oli sniperi. Mä en tiennyt, missä se oli. Mä tarvin kyllä ehdottomasti paloa. Ei tietenkään siinä ole valoa. Sähköä sitten. Ei ole. Lille. Maksaa paljon. Yritin olla nokkela. Noin. Hollywood. No niin. Hollywood. Hollywood. Hei, tässä ei vielä kaikkia kenttiäkään vettä. Milloinkaan ne Oosis kentät tullut? Nyt ei kyllä näkynyt yhtään kappaletta. Et saa. Mutta kun haluaa. Ja hetkonen, Li Changiakaan ei ole näkynyt vielä yhtään. Li Chang. Hetkonen, mä en saanut pelata meillä vielä yhtään. Mä en saanut pelata montakin kertaa. Mä sain sen yhden kerran ja mä sain pitää sen sekunnin. Sitten peli loppu. Mahtavaa. Hieno skinni tässä.
Niin. Tuliasemissa. Olen tuliasemissa täällä. Tarvitsen tukea. Saat vähän. Nice ass. Et saa. Haluan. Sieltä tulee heti sitten. Imma. Ne tulee tältä vasemmalta puolelta. Tän piti tulla pois sieltä kohtaa, että se jätti sinne jummi. Ne on tujen takana jopa. Ei, ei, ei. Joten mitä tapahtuu? Kuka tänne? Sinne tuli se hullu. Otti vähän leijä. Sinne tuli se hullu tyyppi. Tumppist, jää. Ihihii, niille lähti piivi. Lähti hallu. No niin, katsa ultimat. Siinä on hyvä paikka. Missä kuuluu? Ei tuota katoa yläpuolella. Ei tuu katoa yl... Sattu olevan sniperi siellä. Mistä kun vaan saada ultimaa täällä laittaa päälle? Tulee sitten sniperi pilaaja. Tuo ylhäällä on muuten. Jep, noin. Näköjään oli. Ila sitten. Tappu. Ui! Pakasi. Niin, se selis. Oi. Vielä pahempi. Väki sinne. Ei, nyt saa se. Hei, mä oon mei. Jee! Semmonen mei. Misä mei? Näks mut? No mä kuolin, mä kattoin äsken. Mihin mä osuin? Osuinko mä jotain päähän? Hello. The hello, hei. Eikö kihano skini? Tahdon tulee ylös. Lehti painaa. Muuhun. Tänne sieltä. Hei.
se paukutteli tätä. Mä menin yhden siitä läpi. Mä hirveen puolustuksesi. Ylhäältä tulee paukku. Nyt lähdetään vegeen täältä. Koitittaa saa symmetän pois. Nothing. This is nothing. No niin, nyt tuli toi. Mä venin sen tonne noin. Aina lähti mukaan siitä. Et saa! Haluu. Ja, luotaan lootibox. Haluatko lootibox? No niin, nyt tulee jotain. Nyt tulee joku hyvä skilli. Tulee grillimaisteri. Täällä on Kenji. Kenji? Sillä joku keltainen asu. Okei. Okay. Okei. Okay. Okre. Hei. Kaksi emote, kaksi highlight intro. Mikä on vaan vesi just kiinni. Mä sen perään shasta. Timo. Suomalaisia perkele. Tuli sille moikkaa sitten. Sille moi, moro. Mitä mies? Ja mies? Suomalainen pitää yhtä. Eikä pidä. No. Se riehu. Kyllä.
vähän se lentelee siellä ja mätkii kaikki. Kyllä, me lähtee jos mätkiä hell. Hanzo! Hanzo! Jaha, on. Sinne vaan. Kiljonta. Kiljonteko. Et varmana ammu sieltä. Sitten joku soldieri tulle. Tää on vähän enemmän hyökkäystä. Se yksi henkilö aina. Meillä on kaksi tiivaa. On vaikee. Kokeillaanpa täältä. Mä laitan Winston. Winston. Ja ne diivot pitäis saada. Joo, ne pitäis. Nyt on kaksi soldieria. We are all soldiers now. Eipä oikein. Joku soldier kiusaa täällä mua. Mitä tuli mun päivä? Doofist. Soldieri vaan niinku pannee menemään. Okei. Okay. Videomaker. Mitä se on? Vannetaan sen. Ai, se hukkas sen ultimaan. Ei oo! Kyllä mä ehdin ihan keviästi. Mä ehdin. Peli sanoo, että et. Simo! Simo Saks.
Mikä se olisi yksi game modi? Locked out elimination. Se voisi olla tähän kokeilemisen arvosta. Okay. Vetään 3 hengen tiimeissä. 3 vastaan 3 battleja. Jaa. Tei on randomilla. Miten mietitään ne team kompositiota. Tarkasti. Ota joku tankki. Tankki? Niin, joku okay, tankki. No sit. Mä tuo. Ehkä. Toimii jos toimii. Minä osaan. Mei. Pitää pysyä ryhyyn. Yritetään. Käy shieldiä sitten. Mihin suojaa. Onkin tähän. Yritetään. Just tähän kohtaan shieldi. Tuolla. Hetkellä tosta meidän... Tossa takan. Ammut. Noniin, sinne oli se. Häh? Ylös sen. Tulossa. Missä ne on? Siellä se lentää. Joo, en pitäis osua siihen. Ei. Ei hyvä. Noni, nyt se on yksin. Ylätä siellä. No niin, näin se hoidetaan. Ehe. Okei. Okay. Sitten. Sitten pitää ottaa valita erit. Tämä otan sen ja ota toinen tankki. Toimii jos toimii. Soldier. Kato, tässä koko ajan niinku vähenee heroit. Kiva tietä. Ehkä me ei voi käyttää samoja heroita 2 kertaa. Ai! Perkele, Venu! Se ehti... Kivasti. Takana tuolla kivasti. Meillä on, onneksi meillä on kuitenkin toinen... ...kuasi. Ei hyvä. Avaa se. Pääsen perään. Pääsen shieldi. Ei! No se melkein kuoli. Entä nyt? Nyt on varmaan kattella tässä samaa, että ne ei voi käyttää sniperia, sitä samaa sniperia, niin varmaan ei kuolla miehillä musta. Laita tolle muuten tolle sniperille toi suoja sitten, no. Menee paikoille. Ketähän? Jaha. Ha, se kuoli siihen paikkaan. Sitten ne loput tuolla. Kyllä onko niillä mäkkäri? On niillä mäkkäri. On. Kattiin varrella. Minne se juoksi? Tuolla. Niskalaukauksella. Niskalaukaus. Ja lootus. Nyt lootus menee tällä tavalla. Olisiko Reinhardt? Pysykö vettää vaan niin kuin kunnon pääräpää menee meiningillä. Pääräpää! Vissinkö
toi vissi yrittää jonkunlaista tyyppistä. Se tulee muuten tuolta toista puolelta. Siellähän ne on. Siellä ne näyttäis olevan. Joo. Täällä on häiriköistä. Jep. Joo, me ehdottomasti tarvitaan hiljaa. Täällä on kaksi tyyppiä. Apua. Lyöt niin. No kun ne hyppii kumpikin tässä. No meidän. Ei lyö sitä. No niin, hyvä. Nostivat minut tänne ylös. Lyöt sillä sun E-systeemillä. Niin. Ei. Tai sitten Lucio ja sitten toi... Otapa se... Oliko se kenttä vai mikä? Meillä on kuitenkin vielä tää... Symmetron, se voi ihan hyvinkin... Hetkonen, sen takana on muuten... Takana oli ihan kiva. Ja aina kaksi oli siellä. Joo, eli... Kolme. Mitä nyt? Ota meres. Ota diva. Diva. Tietenkin farmersi olisi ihan hyvä, mutta... Heippu mitään. Heippu mitään onnistu. No, meillä on kenki. Kenki. Se on tästä kiinni. Match point. Vasen vaan oikein. Niin siinä. Äkkiä tänne. Ei. Roadhawk tuli takaa. Oi. So, what's this your first gangbang? Miten se meni? Nii. Melkein. Hello. Lifesaver. Tämä erä. Niskalaukas. Kyllä. Ees osunut se. Mä voisin kyllä kohta alkaa lopettelemaan tässä. Jotain vielä. Kun se ei Riku saanut korvaavan monitorin siihen telekkarin tilalle. Jännä pelata sinä sitten. Niin, jos ei se ole saanut. Mitähän nyt? Joku tankki. Gaming Mudkip. Mudkip. Tuolta. Oikealta. Se on tulossa tuolta. Siellä ne on ylhäällä kivasti. Joo, tilaa lähteä yli. Doofistilla! Mä vähän pelisikin. Tänne tulee tuolta ylhäällä. Otetaan kousiksi. Joo. Yeah. Vähän puolustavampi meno nyt. Tässä on parempiin paikkoihin nyt. Jos se tulee tuolla ylhäällä tollain, niin se on vähän vaikea puolustaa. Joo, ne tulee sieltä oikealta samalla lailla. Se onkin hyvän paikassa.
en onnistu oikein. Okei. Sittenhän näin. Otat jonkun. Millä hopea pelaaja? Kiva teet. Se onhan liian haastattu. Liian helpolla. Ylhäällä. Mistä se on se eri ennen kuin se listii minulle? Okei, nyt sä lähet sieltä anaa helvettiin. Siinä on. Minne sä menit? Hei, vahta pois sen. Se ei ollut itse mun. Entäs? En sotte Doomfistin, mutta annaan ja otat sä jotain. Ihan jotain vaan. Jotain hyvää. Tank tai jotain. Menepä vittua. Tuolta oikealta. Siellä on. Ketä se yrittää ampua? Jep. Etkö ne? Mitä sinne tuli? Ei helvetti. Tää menee hyvin. Oi. Joo, olisiko se minun osalta siinä se peli? Huono pitää raniin. Jatkaa jossain toisessa välissä sitten. Kyllä. Joo. Well, to you. This is the end of the stream. Thank you for watching. Yeah.